Vielä playoffit on ovella. Mikä on fiilis nyt, kun Jokerit lähtee pelaamaan kauden tärkeimpiä pelejä? No tämähän on tämä kauden niin kuin makosi hetki, kun kevätaurinko rupeaa paistaa ja tosipelit alkaa. Että tässä sitten näkee, että ketkä on syksyllä hosunut ja keväällä yleensä sitten väsyy. Että Jokerithan on ollut aika tikkarista viime aikoina kyllä. Minkälainen oma fiilis tämän kauden mittaan on ollut, kun olet seurannut Jokereiden paluuta kotimaisiin kaukaloihin? Mikä se oma fiilis on ollut? No ihan loistava fiilis. Että on ollut kiva jotenkin, kun tuntuu, että pitkästä aikaa jopa niin kuin viholliset on onnellisia siitä, että Jokerit on takas peleillä. Ja jotenkin nyt tämä kausikin on ollut tämmöinen niin kuin nousujohteinen, että nyt niin kuin ollaan tikissä, kun playerit alkaa. Ja niin kuin, ei, tosi hyvä fiilis. Ja on tuossa ollut kyllä synkkiä hetkiä, kun Jokerit ei pelannut ollenkaan. Ja nyt ollaan taas niin kuin laittamassa niitä puita uuniin. Niin mahtava seura. Pitkin Suomea on halleja myyty loppuun. Mitä se sun mielestä kertoo Jokereista, Jokereiden brändistä? No se kertoo just sen, että se brändi on, se on kivijalka ja se on niinku rakennettu sillä tavalla, että silloin kun mä olin nuorena, niin oli se sitten iisalmelainen tai kouvalainen kundi, niin niillä oli Jokeripipot ja reput selässä. Se on niinku pitkä työ ja ei se kuole mihinkään, vaikka pari kautta ollaankin vekka. Että Jokerit on tehnyt hienoa duunia aikoinaan ja se näkyy nyt sitten taas, että isolla tullaan ja jengi kiinnostaa se meininki. Ja kun stadilaiset tulee kylille, niin kaikki haluaa nähdä se meininki, te tiedätte. Minkä viesti saataisiin noille pelaajille? Siellä on meilläkin tosi paljon nuoria jätkiä, nämä uusia juttuja, playoffit, täydet hallit, paineet on varmasti kovat. Minkä vinkin saataisiin sinne? No varmaan nuorille kundeille semmoinen, että niinku nauttii joka hetkestä, että noi on, niinku, noi on tosi hienoja hetkiä, mitä pääsee elämään ja niinku varsinkin nuorena ja jalka on raikas ja niinku mieli on raikas ja niinku nauttis vaan ja eläisi siinä hetkessä, että varsinkin kun Jokeripaitaa pääsee kantaa päälle.